No niin, moi vaan taas teille. Joo, mulla on vaan 18%. No kakka, ei. Ei. Noin. Kom! Ensin vähän pyöräilee. Mä voin päästä yhdellä kädellä. Ja ilman. Siis mulla ei oo mitään GoProta tai mitään. Mä niinku pyöräilen kuvailen mun puhelimella. Eli yhdellä mä pidän puhelimesta kiinni. Ja toisella mä taas kuvaan. Siis en pidä mistään kiinni. Mä pidän keskityä. Piu piu! Onhan tääkin ihan helppoa. Tämmönen. Ai vittu! No. Olkoon hyvä. No niin, eli se vaan näyttää YouTube. Ei YouTubessa on nähdä. Kaikki hyvät laittaa. Joo. Siis mä en tiedä mistä pitäisi puhua tai mitään, mä vaan pyöräilen. Apua, apua. Joo. Mitäs teet? Mä teen videon, mutta tää lagii vähän. Aion tehdä. Oh. Tiedätkö mun edä liitäjien mun edä Riika? Se ei kun puhutaan. Ai vittu. Moi. Nyt mennään vaan tästä tälle. Rauhallisesti. Ai vittu. No niin meni, vielä meni. Ai vittu. Joo. Nähdään sitten ihan hetken päästä. Nähdään sulla, moi moi. No niin, nyt tehdään vähän videota Trampassa, mutta tuuks säkin? Niin. Ja nyt tehdään niinku tämmönen loppuspesiaali. No ensin vaan. Ai vittu! Joo, akku lopussa. Hei, tänne. Oh! Ai! Oh. Vittu!
tiedä. Oi, ai! Ai vittu. Joo. Ai vittu. Hei, köypä Hennis. Nyt tullaan tulipalloa. 3, 2, 1. Joo, nyt. Muuten, tää pitää mennä. Ai! Oottakaa hetki. No niin, nyt jatkuu taas. Häh? Koulun paras jalkapallopelaaja. Enkä oo. On koulun paskin. Ai joo, siis kato nyt näitä. Ei juttu ei näe mitään. Katsomuut ei näe mitään. Ei yritä. Katso nyt miten mä osun. No niin, nyt mä yritän osua. Nyt ennen kuin mä osun niin Osu. Nyt mä suhun. Suhun. Vittu. Niin mä suhun. Kato. Okei, sä osuit. Hyvä. Voiddu. Yes! Osuinpas. Okei joo. Haluat nää? Rekordaamisen. Nyt! Ja nähdään silloin. Ai vittu. No nähdään silloin. Moikka moi.